Joo, Vespa tässä taas, morjes. Mä oon ajatellut, että mä en tee enää näistä K-jutuista mitään videoita. Mä ajattelin tämmöisen viimeisen kuitenkin tehdä nyt sitten. Kirjoitin yhden tekstin tonne Facebookiin ja sitten jaoin sitä vähän eri puolelle. Otin sit screenshotin siitä tekstistä ja jaoin sitä eri puolelle. Ja mä ajattelin, että mä teen nyt sitten, mä nyt luen sitten, kun mua pyydettiin vielä lukea sit videolle toi, niin luetaan se sitten tähän vielä. Mä voisin näyttää samalla tämän teille. Ja tämän tarkoitus on nyt vähän yhdistää niitä, jotka on ottanut piikin ja niitä, jotka ei ole ottanut piikin. Et me ollaan oikeasti samalla tasolla ja nyt on hyvä vähän träkätä, että missä mennään. Niin tää on vaan se pointti tässä. Toivottavasti tämä ääni ei särki, jos särki, niin mun pitää ottaa sitä uudestaan. Alright, mennään tosta. Mä näytän sen viesti samalta sitä näytöltä sitten. Piti alun perin jakaa toiselle anonyymisti, niin mä pistin herällä oleva leijona. Mutta sitten mennään nyt sitten täällä kuitenkin. He ajattelivat hyvää, jotka ottivat rokotteen ja kun he puhuivat sen puolesta. He ajattelivat hyvää, jotka eivät ottaneet rokotetta ja kun he puhuivat sitä vastaan. Meillä kaikilla oli sama syy, huoli omasta ja muiden terveydestä. Osa luotti täysin, ainakin aluksi, poliitikkoihin, mediaan ja valittuihin lääkäreihin. Osa ei luottanut mediaan eikä poliitikkoihin eikä mediassa näkyviin lääkäreihin. Ja nyt tulee kysymyksiä. Mun tarkoitus on vain herättää kysymyksiä. Mä en tässä esitä mitään, vaan että jokainen saa vastata omassa päässä näihin kysymyksiin omalla tavallaan. Eli miettii asioita itse. Ja mun mielestä tässä näkyy semmoinen tietynlainen palapeli, jos se on saa rakentaa, mutta mennään katsotaan eteenpäin. Miksi mediassa näkyy vain hyvin pieni edustus lääkäreistä ja niin sanotusta ammattilaisista? Siellä oli Nohinekki, siellä oli Lehtonen, siellä oli pari jotain muuta. Siellä oli tyyli ne neljä aina samat tyypit puhumassa. Ja Suomessa onhan hirveästi niin kuin ammattilaislääkäreitä ja muita. Siellä oli vain tietty osa. Eli miksi nämä vaan oli? Miksi puhuvina päinä oli lähinnä vain niitä, jotka suosittelevat rokotteita? Minkälainen tutkinto Bill Gatesilla on? Bill Gates oli yksi niistä, mitkä hirveästi näistä puhuu. Mitä tarkoittaa turvallinen ja tutkittu? Sitähän hän toistettiin. Kuka oli tutkinut ja mitä oli tutkittu? Miksi Suomessa eikä monessa muussakaan maassa tutkittu turvallisiksi ja tutkituiksi sanottujen rokotteiden sisältöä? Pyynnöstä huolimatta. Miksi THL eikä yliopistot ole vieläkään tutkineet turvalliseksi sanottujen rokotteiden sisältöä? Me ei tiedetä tarkkaan mitä ne sisältää, me tiedetään vaan mitä meillä on kerrottu. Miksi Suomessa ei ole tutkittu? Miksi monissa paketeissa rokotteiden haittavaikutuslistaa ei näytetty asiakkaille? Miksi valmistaja teki sopimuksen valtion kanssa siitä, ettei ole vastuussa tutkitun ja turvallisen rokotuksen mahdollisista haittavaikutuksista? Onko tällainen sopimus edes laillinen? Kuka hyötyi isosta markkinointikampanjasta? Kuka teki rahaa niin sanotun pandemian aikana? Kuka määritteli, mikä on pandemia? Kuka julkaisi luvut? Kuka panttasi lukujen tarkempaa määrittelyä pari vuotta? Miksi vasta tänä vuonna K3 määriteltiin eri tavalla? Siitähän silloin puhuttiin, mutta nyt vasta niin kuin virallisesti määriteltiin ja sieltä löytyi, tämä on ihan fakta, tietty prosenttimäärä niistä ei ollut K-kuolemia. Te voitte itse selvittää, mikä se määrä sitten on, koska nämä on tarkoitettu kysymyksiksi. Miksi todella vaaralliseksi kutsuttua tautia vastaan tarvittiin 24/7 markkinointikampanja? Eli tämä oli, mikä oli mediassa koko ajan päällä, aina ilmoitettiin luvut ja niin edespäin. Miksi niin vaarallista tautia vastaan tarvittiin painostusta ja syyllistämistä? Miksi terveitä ihmisiä syrjittiin rokotetestauksensa perusteella? Miksi maskeja painostettiin pitämään, vaikka tiedettiin, että hyöty oli lähinnä kosmeettinen? Muun muassa Sanna-Marin sanoi, että se hyöty on lähinnä kosmeettinen. Ja sitten jossain vaiheessa päätettiin, että niitä ei enää suositellakaan. Niitä lähinnä painostettiin pitämään. Miksi terveitä rokottamattomia hoitajia irtisanottiin? Kuka oli lopulta oikeassa ja missä asioissa? Ylittivätkö piikin hyödyt haitat vai päinvastoin? Eli oliko hyödyt enemmän vai oliko haitat enemmän? Tiedättekö tilastoista? Oletteko katsoneet? Mikä on oikea vastaus? Miksi viime vuodesta lähtien lapset alkoivat saamaan sydänkohtauksia? Tämä oli silloin 2021 vai koska tämä näistä tuli ekoja juttuja, tulettiin yhtäkkiä, että tämä oli uutisotsikoissakin näistä, niin kuin ruvettiin normalisoimaan sitä, koska ei sanottu, mistä ne johtuu,
Mutta näitä rupesi tulemaan, näitä ei ole aikaisemmin tullut. Miksi lapset alkoi saamaan sydänkohtauksia? Tämä oli ennen kuulumatonta. Miksi urheilijoita, nuoria ja keski-ikäisiä alkoi kuolemaan äkillisesti? Mikä on tuollaisen äkillisen kuoleman syy? Miksi ei syytä kerrota julkisesti, vaan se on uutisana äkillinen ja selittämätön? Mikään ei ole selittämätöntä, joten mikä on tuollainen kuolemien selitys? Mikä on se oikea selitys? Miksi sitä ei kerrota? Oliko koskaan kyse terveydestä vai jostain muusta? Miten hallita suuria ihmismassoja? Oletko hereillä? Oletko? Elefantti on olohuoneessa. Näetkö sen? Onko omena omena, vaikka joku ei sanoisi, että se on omena? Oletko tehnyt tutkimustyösi? Vai luotatko media, poliitikko, valmistaja, lääkäri, asiantuntija luuppiin? Oletko hereillä? Oletko? Sinua tarvitaan. Me olemme kaikki yhtä. Sinä, joka otit rokotteen, ja sinä, joka et ottanut rokotetta. Me taistelemme yhdessä. Meillä on sama tavoite. Se on se sama tavoite, mistä me aloitimme. Terveys. Viesti teille, jotka hyödyitte näistä rokotekampanjoista. Me emme unohda. Me emme anna anteeksi. Ja meissä on voima, kunnia ja totuus. Totuus voittaa. Pahalla on palkkansa. Semmoinen viesti. Ja mä laitan sitten on vielä. Laitan tuon viesti sitten vielä tonne tekstinä tonne videon alle, niin sieltä voi sitten sen kopioida ja jakaa sitä vaikka omalla seinällä tai mitä tahansa ja niin edespäin. Vespa kuittaa, nähdään sitten tulevalla videolla. Teillä tulee enemmän sitä avaruuskonttia ja niin edespäin. Ja video saa jakaa eteenpäin tai sitä viestiä saa jakaa eteenpäin. Saa tykätä kaikkea, mitä nyt haluukaan tehdä. You know, te tiedätte. Se on morjes.